Eli mennyt. Vaan. Mun meinaa hienoa heinää. Meillä ei nyt mene ihan hirveän hyvin. Mihin se kattoo? Siellä on mulla yhtä kartalla. Jätä vähän bunnyhoppaa, hei! Tau! What? Bunnyhop kana! Jaa! Ai nyt tästä lähtee! Ootappa mua, mä oon täällä alla! Mä tipuin sen lattian läpi. Miten tän pitäis niinku pyöräillä nopeammin? Ei saakeli! Vau! No mitä hemmettiä? Mikä toi nyt on? Hei äijää! Aitu B-hoppaa vaan täällä. Missä? Mä tajusin sun häksikeinos. Jonno, ei hitto. Et ehkä nyt ihan käytä mun häksikeinoja. Ei! Eli tänne alas! Voi jumalauta! Pomppii menemään! Nyt vedetään tämmönen hullu strikki. Mitä? Come on! Semmoset äkäset löytyi sieltä. Oi jumalauta! Nyt olis kiva jos kääntyisit. Käänny! Eipä kääntynyt. Se on kiva kun tää on tälleen vinos tää aloituskohta. Se on vähän vinossa. Miten tossa on edes mahdollista räjähtää? Niin sun pitää vetää ihan tosta oikeesta kulmasta. Silleen tiedätkö? Joo, ei ainakaan tälleen kyllä. Ja niinku vähän tälleen niinku. Joo, Mä en jaksa tätä elämää. Every time. Kato, oi siitä semmoset herkkumunkkistuntit vielä. Sieltä. Spitää. Mites? Kato, tää keulii vähän tää mun mikroauto. Mitä? Tää meni rikki. Mä pistin vahingossa vilkut päälle ja mä en saa sammuttaa niitä. Tän tässä nopeasti tämmöset. Late auto. Mulla on lakaa. Kyllä mullekin kelpaisi tämmönen setup. Täällä on flashlightkin.